Tervetuloa Puheenaiheen podcastiin. Tänään puhutaan Ukrainan sodasta, Venäjän strategiasta ja siitä, miten Vladimir Putin toimii. Ja vieraaksi me ollaan saatu pääesikunnan entinen tiedustelupäällikkö Pekka Toveri. Tervetuloa. Kiitos. Mun nimi on Rami Kurma ja tässä juontoparina on tuttuun tapaan Leivi Leivo. Joo, tervetuloa munkin puolesta. Ja jaksohan löytyy YouTubesta ja Spotifysta ja muilta podcast-alustoilta. Ja nyt voitaisiin tässä jakson alussa mennä pikkasen historiassa taaksepäin siihen aikaan, kun Putin valittiin presidentiksi, niin voisi itse asiassa ihan tehdä lyhyen katsauksen vielä siitä, että miten tämä tapahtui. No siis Putinhan tosiaan oli yllätysnimi. Nimi, joka nousi sieltä, kun Jeltsinin valtakausi rupesi päättymään ja etsittiin sit sopivaa hahmoa, että hän oli aika tuntematon suurelle yleisölle ja tästä lähtöisin, niin osittain tuntematon siellä Moskovassakin. Ja hänet varmaan valittiin sen takia, että ajateltiin, että hän on suhteellisen harmiton, hyvin niin kuin verkottunut, mutta kuitenkin suhteellisen harmiton veikko tähän tehtävään. Ja pääsi siitä sitten valtaan ja osoittautukin, että no, kun entisen KGB-neversitin ottaa hommiin, niin ne on aika ammattitaitoisia monessa asiassa. Joo. Miten lännen mielikuva noin muuten on sitten Putinista muuttunut tässä vuosien varrella? Ja voiko sanoa, että onko tällä hetkellä Putinista jonkinnäköinen persoonallisuusprofiili sitten olemassa? No ensinnäkin. Kyllähän se niin kuin aika alussa nähtiin vaikka positiivisena vaihtoehtona, että kun Jeltsin oli toki demokraatti, mutta aika ronskiotteinen ja viinaan menevä ja aika alähtelävainen, niin Putin tuntui varmaan paljon enemmän samalta vähän virkamiesmäiseltä, mutta kuitenkin tasapainoiselta tolkun ihmiseltä. Ja kyllähän siinä alkuvaiheessa jo puhuttiin paljon NATO-Venäjä-yhteistyöstä ja katsottiin, että tässä niin kuin asiat voisivat mennä hyvään suuntaan. Ja kyllähän täällä Suomessakin poliittinen johto tapasi Putinia ja kaikki oli tyytyväisiä, että hän siellä tunsi turkulaisia ystävyyskaupunki Pietarin johdossa ollessaan ja muuta vastaavaa. Että tässä on hyvän suhteen perusta, mutta sitten se aika nopeasti lähti kyllä vyörymään niin kuin vähän toiseen suuntaan. Ja moni on sanonut, että 2006 Münchenin turvallisuuskonferenssissa pidetty puhe oli niin kuin ensimmäinen varoitus. Mutta ei välttämättä ymmärretty, missä hän niin kuin rupesi naulaamaan niitä teesejä Venäjän asemasta ja Venäjän turvallisuudesta, josta sitten on lähtenyt tämä kehitys, jonka päätepisteessä nyt ollaan. Minkälaisia nämä teesit oli tai mitä tässä puheessa sitten oli merkittävää? No jos mä ihan rehellinen olen, mä en ihan kaikkia yksityiskohtia muista, mutta kyllähän niin kuin otti jo silloin esille sen, että jos mä oikein muistan, niin tämän Naton laajenemisen esimerkiksi, että se ei ole hyväksyttävissä. Ja taisi jo silloin väittää, että sitä, että tämä olisi luvattu, että NATO ei laajene ja että Venäjän turvallisuusintressit pitää ottaa huomioon. Ja kyllä se oli niin kuin sen jälkeen hyvin nopeasti nähtävistä. Hän näki, rupesi tosiaan ajamaan tätä moninapaisempaa maailmaa tämän Yhdysvaltain hegemonian sijaan, että pitää päästä moninapaisempaan maailmaan. Ja kyllä se muun muassa, kun 9/11 tapahtui, niin siinähän Venäjä jopa tuki tietyssä vaiheessa Yhdysvaltoja taistelussa terrorismia vastaan, että tässä on yhteisiä intressejä ja muuta vastaavaa, että se niin kuin sitten lähti kuitenkin yllättävänkin nopeasti menemään huonompaan suuntaan. Ehkä juuri hän näki sen, että tämä Yhdysvaltojen hegemonia kasvaa liian suureksi ja Venäjä kärsii ja Venäjä arvostetaan. Ja se on kyllä yksi asia, mikä tässä hänen puheessaan on tullut monta kertaa esille, on se, että Venäjää ei arvosteta, kunnioiteta ja pelätä. Ja se on niin kuin, se varmaan sattui eniten, kun Venäjä 2000-luvun alussa oli heikko, taloudellisesti heikko, sotilaisesti heikko. Ja amerikkalaiset ei niin kuin kohdellut heitä niin kuin sen arvon mukaisesti, että heillä on kuitenkin 6000 ydinkärkeä, että pitäisi niin kuin kohdella isona mahtina. Ja amerikkalaiset ei niin kuin nähnyt tätä ja osoittanut sitä arvostusta, niin se on varmaan niin kuin osaltaan vaikuttanut myös siihen, että nyt kun hän on sitten itsevaltias, niin kyllä ne kaikki lapsuuden traumat sieltä nousee. Onko tämä nimenomaan Yhdysvallat, keneltä tätä arvostusta ja kunnioitusta haetaan, tai miten niin kuin Putinin puheessa, että viitataanko sille yhdysvaltalaisiin vai keneltä kaikilta sitä kunnioitusta halutaan oikein? No, kyllähän sitä halutaan kaikkialta. Siis, kun se on niin kuin, muistan kun
tuossa 2000-luvun alussa tehtiin yksi kalluppi, tehtiin tuolla Venäjällä ja kysyttiin ihmisiltä, että kun vertaa tätä päivää ja Neuvostoliittoon, niin kumpi oli parempi. Niin siellä aika moni tietyn ikäisen sukupolven ihmiset, kun oli aikuisena elänyt Neuvostoliiton aikaa, niin sanoi, että kyllä se Neuvostoliiton aika oli parempaa, koska silloin meitä pelättiin. Että oltiin niin kuin mahtava maa ja kaikki kunnioitti Neuvostoliittoa. Ja sitten ajauduttiin sen kaaokseen, mitä se kaaos oli, kun Neuvostoliitto hajosi. Ja demokraattia ei lähtenyt toimimaan ja tuntui, että täällä niin kuin mikään ei ole varmaa. Ja rikolliset riehuu ja mentiin sotilaallisesti heikossa, kukaan ei niin kuin enää kunnioita heitä. Niin kyllä se kaipuu siihen vanhaan suuruuteen, kuitenkin nousee sieltä. Ja kyllä se Putinissakin on nähtävissä. Ja hän moneen kertaan sitä on toistanut, että suurin, mikä sanot, oli historian suurin geostrateginen tragedia, kun Neuvostoliitto hajosi. Joo. No sitten voisi hetken aikaa puhua Tšetšenian sodasta ja sen merkityksestä sitten, voisiko sanoa Putinin strategialle, tai voi kysyä myös niin päin, että oliko tämä Tšetšenian sota nyt jotenkin selkeästi osa jotain Putinin isompaa suunnitelmaa? No kyllähän se siinä mielessä, että Tšetšenian toisella sodalla, niin se sementoitiin hänen asemaansa, että kun siellä tapahtui nämä kerrostaloräjähdykset Moskovassa, jossa paljon ihmisiä kuoli ja josta niin kuin on aika varmaa näyttöä, että ne oli kyllä sitten järjestetty juttu. Että milloin se käytiin siis? Anteeksi? Milloin käytiin tämä Tšetšenian sota? Se oli 1999 eteenpäin ja käytännössä meni sinne melkein 2010-luvulla asti ennen kuin se rauhoittui sitten lopulta. Että siinä käytiin aktiivivaiheen jälkeen sitten semmoista sissisotaa tosi pitkään ja lopulta se rauhoitettiin sillä, että annettiin Tšetšenian itse hoitaa homma. Todettiin, että onko nyt Kardulov, joka tämä nykyinen johtaja on siellä, että vähän niin kuin vapaat kädet pistä maan järjestykseen ja saat selkeän johtaa sitä Putinin suojeluksessa. Että se oli niin kuin pitkä prosessi, mutta se sota, niin nämä kerrostaloräjähdykset antoi niin oikeuden panna Tšetšenia kurjaa järjestykseen ja se niin kuin sementoi Putinin valtaa ja asemaa niin kuin vahvana miehenä. Ja ehkä siitä sitten jäi se oppi hänelle, että voimalla näitä asioita saa. Joo, no sitten voisi mennä Tšetšenian sodasta eteenpäin, että mitä muita tämmöisiä sotilaallisia konflikteja sitten Venäjän historiaan tai nimenomaan Putinin historiaan sitten on tullut tai Putinin historiassa on? No kyllähän siinä yksi aika ratkaiseva on ollut tämä Georgian sota 2008, jonka täytyy sanoa, että ihaltavan taitavasti sekin hoidettiin, että provosoitiin, järsytettiin Georgiaa niin kauan, että Salikasvililtä meni pata jumiin ja hän teki sen virheen, että hyökkäsi sinne Etelä-Ossetiaan, kun siellä oli pitkään ollut rajariitaa ja oli ollut pientä aseellista kahakkaa ja muuta vastaavaa. Ja saatiinkin georgialaiset provosoitua tehtyä se hölmön tölväys, että lähtivät hyökkäämään ja sitten vastahyökkäyksellä saman tien lyötiin tosi nopeasti lättäjaloiksi. Ja se, mitä hän oppi oli tässä, että tämmöisellä jäätyneellä konfliktilla sä pystyt estämään maan länsipyrkimykset. Georgiahan halusi NATOon, se oli kovasti tässä NATOn ohjelmassa mukana, että tulevana NATO-jäsenenä ja olisi halunnut varmaan EU-hunkin jollain aikavälillä. Kuitenkin vahva NATOin länsi-integroituminen. Ja nyt kun saatiin tämmöinen jäätynyt konflikti, niin NATO on heti poissuljettu. Ja on se vipuvarsi, millä voidaan sitä maata niin kuin hallita ja sotilainen voima on kätevä tämmöiseen hommaan. Samalla he oppivat paljon omasta asevoimastaan, että vaikka he voitti nopeasti, niin se tehtiin paljon virheitä. Ja todettiin, että tässä niin järjestelmää pitää kehittää, välinettä pitää kehittää merkittävästi. No sitten tietenkin tuli Krimi, sen jälkeen alkanut se Donbassin sota, joka nyt on jatkunut 8 vuotta. Ja sitten siinä välissä käytiin sitten Syyria. Ja joka kerta, tämä on niin kuin sarja onnistumisia Venäjälle. Että toi Krimihan oli äärimmäisen taitavasti hoidettu homma. Tietenkin aika helppo B, koska valtaosa Krimillä asuvasta väestöstä oli kuitenkin venäläisiä. Ja siellä oli Venäjällä iso tukikohta. Ja sinne sijoitutut Ukrainan armeijan joukot, jotka oli aika paljon mietitty semmoisella venäläisellä tai venäläismielisellä porukalla, jolloin ne ei lähtenyt vastarintaa, mutta kuitenkin äärimmäisen taitava kaappaus. Ja sitten taas sama juttu, että
Krimi on otettu, aloitetaan sota tuolla Donbassissa, jolla saadaan Ukraina jatkuva sotatila, jolloin siitä ei koskaan tule NATO-jäseneltä niin kauan, kun se käy sotaa, koska NATO ei ota sotaa käyvää maata jäsenekseen enää tuolla tavalla. Ja se EU-integraatiokin iski siihen ja hänen niin se koko näki, että Putinilla niin usko omiin kykyihin kasvoi koko ajan, koska lännen reaktiot on aina oli heikkoja. Että kauhean kauhistus, nyt hyökkäsitte Georgiaa, voi, pitäisikö tehdä jotain, no ei tässä nyt mitään. Nyt otitte Krimin törkeitä, tuli vähän sanktioita, mutta kuitenkin äärimmäisen, no varsin lieviä sanktioita, että nyt kauhean paljon niiden kanssa pystyy elämään. Syyria oli sinänsä, että kanssa merkittävä voitto hänelle, että Assadhan oli niin kuin aivan sillä hilkulla, että Assadin hallinto menee nurin. Ja Putin puuttu sinne. Ja Putin rakensi, niin kun Neuvostoliiton jälkeen, niin Venäjä ei Lähi-idässä näkynyt missään. Ja nyt hän rakensi muutamassa vuodessa sillä, että antoi sotilaista apua, auttoi Assadin ahdingosta ja käytännössä sen sodan voittoon. Niin Venäjän asema ja maine siellä Lähi-idässä, Pohjois-Afrikassa, niin nousi aivan uuteen uskoon, koska paikalliset, aika autoritaariset johtajat näkivät, että hetken, tässä on joku, joka tekee, minkä se lupaa. Kun taas länsi, niin aina esimerkiksi alkaa puhumaan ihmisoikeuksista ja demokraattisista vaaleista ja muista vastaavista, jotka ei tietenkään, jos olet autoritaarinen johtaja, niin se ei kauheasti kiinnosta, mutta Venäjä ei kysyä näiden perään. Se toteaa, että me annetaan teille sotilasta apua ja pidetään teidät vallassa, ja se tapahtuu. Sen niin kuin heidän maineensa siellä on ja asemansa vahvistunut merkittävästi. Näkisikö sä, että onko länsi tehnyt virheitä nimenomaan Georgian suhteen ja sitten Syyrian suhteen, tai että olisiko, että jos asioita olisi voinut tehdä toisella tavalla, niin miten niitä olisi kannattanut tehdä? No se on tietenkin vähän makuasia, että Georgian suhteen ehkä olisi ehkä kannattanut sitä Georgian presidenttiä Saakashviliä vähän enemmän ohjata ja saada se ymmärtämään, että sä et niin kuin sun sotilaallisella voimalla ei kannata lähteä hyökkäämään Venäjän kimppuun. Se, että mitä muuta niin kuin länsi voisi voinut tehdä, puuttu sotilaallisesti sotaan, jonka Georgia kyllä teknisesti aloitti. No eihän sitä voi tehdä, että en tiedä, olisiko se nyt paljon voinut tehdä. Syyria taas vähän sama juttu, että Assad on hirun hallitseja, kyllä, ehdottomasti ei ansaitsisi olla sen maan johtaja missään nimessä, mutta millä se nyt Venäjä sitten estät sitä auttamasta? Se on ilman, että sä ajaudut sotilaisen konfliktiin Venäjän kanssa. Ja tähänhän Venäjä on koko ajan pystynyt luottamaan, että se kynnys lähteä sotaan Venäjää vastaan, jolla on kuitenkin edelleenkin yli 6000 ydinkärkeä, niin se on kovin korkea. Ja kannattaako sen sitten lähteä Syyrien kaltaisen maan takia? Entä semmoinen skenaario, jossa länsi ei olisi lähtenyt tukemaan Syyriassa sitten taas Assadin vastustajia, jolloin Assad olisi ehkä itse pärjännyt paremmin, jolloin Venäjän ei olisi tarvinnut lähteä auttamaan Assadia? Olisiko tämmöinen ollut yksi mahdollisuus? Niin, ehkä, mutta no eihän ne kapinallisryhmät niin kovin kauhean paljon sitä apua niin kuin lännestä saanut. Että siellä niin paikalliset toimijat tuki eri tahoja, Saudi-Arabia ja Turkkia muun muassa, ettei länsimaat juurikaan siihen sotkentunut. Se sotkentunut oli lähinnä siinä vaiheessa, kun Assad rupesi käyttämään jotain kloorikaasua ja muuta vastaavaa omaa kansansa vastaan, niin silloin uhattiin ja käytettiinkin sotilaista voimaa osoittaakseni, että ei joku raja sentään siinä ihmisten tappamisessa on. Että en mä usko, että se olisi mä uskon, että Venäjä näki tilaisuuden ja Putin on taitava tässä. Se näkee. Monihan sanoo, että kun hän on judoka, että hän on taktikko, hän näkee nopeasti tilanteita ja aukkoja, mihin kannattaa iskeä ja saada itselleen etu, mutta että hän ei välttämättä strategikko, jolla olisi niin kuin pitkän tähtäimen suunnitelmaa mietittynä. Kyllähän visio varmaan on, mutta ei mitään tarkkaa suunnitelmaa mennessä, miten se visio mennään. No sitten tässä 2022, niin nyt kun Venäjä on sitten näiden muiden sotilaallisten konfliktien jälkeen, niin nyt sitten tänä vuonna aloittanut tuon laajamittaisen hyökkäyksen Ukrainaan, niin sitten se kysymys, mikä monella varmasti on ollut tässä, eli miksi just nyt, niin mikä sun arvio on, että minkä takia
Kreml päätti nyt sitten just tässä hetkessä lähteä noin isoon hyökkäykseen Ukrainaa vastaan? Mutta siinä on monta syytä. Että yksi on se, että tämä on Putinille henkilökohtainen ongelma. Hän on niin kuin tunteet pelissä, että hänellä oli aikanaan hyvä suunnitelma siitä, miten Janukovits nukkehallitsijana pyörittää Ukrainaa ja tuo Ukraina sitten osaksi Eurasian unionia, mitä hän oli rakentamassa ja unohtaa kaikki länsihyökkäykset muut vastaavat. Ja sitten ne ukrainaiset kehtas heittää hänen valitsemansa presidentin pihalle. Ja sitten kun hän otti Kostona otti Krimin ja aloitti sodan Donbasissa, niin on kehdannut 8 vuotta käydä sotaa häntä vastaan siellä. Eikä ole antanut periksi, vaikka mitä tekisi. Niin onhan se nyt jumalattoman ärsyttävää. Ja sitten sinne tulee joku entinen koomikko presidentiksi, joka rupeaa aristelemaan hänen oligarkkikavereitaan, kun Zelenskyhän hän aloitti siellä korruptiovastaisen taistelun ja siinä muun muassa sitten paria ukrainalaista oligarkkia, jotka oli Putinin tuttuja, niin sitten tutkittiin ja aristeltiin laillisin keinoin kyllä. Niin sehän on henkilökohtainen loukkaus. Ja kun Putin on 2 vuotta ollut vallassa ja tottunut siihen, että kukaan ei niin hypi nenille, niin kyllä se ottaa pattiin. Ja sitten mä luulen, että tässä on, niin kuin, mä joskus sanonut, tässä on niin 3 aikaikkunaa, jotka on sulkeutumassa. Yksi on se, että Venäjällä on niin länteen nähtynä sotilaallinen ylivoima. Ei sen takia, että se on sotilaasti vahvempi, vaan sen takia, että se on suurempi valmius aloittaa sota. Että se pystyy nopeassa harjoituksessa, niin kuin ne teki 2014 eteenpäin, paljon näitä snap-exercisea, niin kuin lännessä kutsutaan, ne joutetaan 150 000 miestä valmiusharjoitukseen ilman mitään ennakkovaroitusta, johon niin kuin länsi ei pystynyt. Ja toinen, että heillä oli muutamissa teknologia-aloissa, aseteknologian aloissa, niin ylivoima länteen nähden, esimerkiksi hypersonissa aseessa. Heillä on parempia hypersonissa aseita kuin lännellä on. Tämä ikkuna on sulkeutumassa, koska NATO tuskasi sen hitaasti, mutta kuitenkin se valmius on koko ajan pikkuhiljaa parantunut ja kasvanut ja on satsattu puolustukseen. Ja samaan aikaan Yhdysvallat on pannut miljardeja esimerkiksi hypersonisen aseen tutkimiseen. Eli heillä on muutaman vuoden kuluttua putkesta tulos ulos parempia hypersonisia aseita ja myös kykyä torjua niitä hypersonisia aseita. Niin se ikkuna on sulkeutumassa, että se ylivoima häviää. Toinen ikkuna on sitten tämä energia-ase, jota he on käyttänyt koko ajan tämän viimeisen 10 vuotta aikaa, niin enemmän tai vähemmän, kovemmalla kädellä tai pehmeämmällä kädellä, mutta se on kuitenkin käytetty eri tavalla. Kun tämä vihreä siirtymä kuitenkin 10 vuoden aikajänteellä ja vähän yli, niin tulee vaikuttamaan siihen, että hiilivedyn niin kuin merkitys Euroopassa vähenee. Niin se keino, että voi uhata, että nyt me vedetään kaasulanat kiinni, että palelkaa siellä kurjat, niin se menetetään. Ja sitten kolmantena on se tietenkin, että ikä. Putin täyttää lokakuussa 70. Ja venäläisen miehen keskiaikainen elinikä odotetaan 66,5 vuotta tällä hetkellä. Että hän on jo päässyt siitä ylittä. Ja varmasti on hyvässä hoidossa ja hyvässä lääkityksessä, että varmasti niin kuin vielä pystyy toimintakuntoisesti. Mutta kuitenkin, kyllähän niin kuin varmaan näkee, että ei tässä niin kuin sellaisia aktiivitoimintavuosia enää niin kuin loputtomiin ole. Ja kun nämä kaikki 3 on sulkeutumassa ja sitten on samaan aikaan monia asioita niin kuin vaikuttamassa Bideni. Varmaan se ajateltiin, että Biden on heikko presidentti, kun hänen kannatuksensa on heikko ja on sisäpoliittisia ongelmia, välivaalit tulossa ja länsi on hajanainen. Ehkä sen ajateltiin, että tässä nyt on sopiva aika. Että ei kannata odottaa niin kuin ensi vuotta tai seuraava vuotta, kun nämä kaikki koronapaineetkin menee ohitte. Ei kannata jäädä odottaa, vaan nyt olisi niin kuin aika ratkaista tämä asia. Ehkä nämä kaikki niin kuin yhdessä vaikuttavat siihen. Mikä merkitys on sillä, että Yhdysvallat lähti vetäytymään Afganistanista? No kyllä mä luulen, että silläkin on niin kuin, siinä taas niin kuin autoritaarisessa valtiossa niin on tapana, että kun levitään propagandaa, niin sitten se on se huono puoli, että välillä rupeaa itsekin uskoa se omaan propagandaansa. Ja nyt kun on koko ajan sanonut, että länsi on heikko, niin kyllähän tämä nähtiin, tämä vaan vahvistaa näkemystä. Amerikkalaiset on heikkoja, ne pakeni sieltä, aseet kekoja pakoja ja sitten romahti kaikki, naurettavaa, eihän näistä ole mihinkään. Ja niin kuin näkyy tässä Ukrainan hyökkäyksessä, että kun on suuvaarossa kerrottu, kuinka ukrainalaiset on heikkoja ja surkeita ja natseja ja kaikkea muuta vastaavaa, ja niistä ei ole mihinkään eikä ne pärjää tosi sotilaita vastaan, niin sitten on lähdetty tekemään niin kuin tilannearvio tältä pohjalta ja lähdetty hyökkäyksiä ja todettu, että no en ollutkaan ihan niin heikkoja kuin luultiin. Biden muistaakseni kun Venäjä sitten hyökkäsi Ukrainaan, niin sanoi, että mikäli sinne jää Yhdysvaltain kansalaisia, niin Yhdysvallat ei tule sitä auttamaan
niitä pois. Eli sitten niin kuin amerikkalaiset on siellä vähän oman onnensa nojassa. Minkä merkitys tällä lausunnolla oli? Kyllä sekin varmaan vähän niin kuin, että no niin, tässä nyt nähtiin. Että kun Venäjä uhoo, että hän on missä tahansa, koska tahansa, milloin tahansa, niin lähtee omien kansalaistensa tai venäläisten avuksi, halusin sitä tai ei, niin Biden pesee käsiään, että tulkaa pois, muuten me ei auteta teitä. Niin kyllä se nähdään niin kuin supervallalta heikkouden merkkinä. Olisiko semmoinen tilanne voinut olla mahdollinen, jossa ennen kuin Venäjä hyökkää, niin olisi tullut useista länsimaista joukkoja esimerkiksi Kieviin? Kyllähän se olisi kynnystä nostunut varmasti, mutta mistä ne länsimaiset joukot olisi sen saatu? Ja niin kun tämä on niin täysin selvä, NATO suojelee NATO-jäseniä, piste. Ei kukaan ole valmis lähtemään niin NATO-maista Venäjän kanssa sotaan niin NATOn rajojen ulkopuolella. Joo, jos miettii sitten taas eurooppalaisten maiden niin puolustusta ja valtioiden johtoa, niin kuinka paljon sä luulet, että tämä Venäjän hyökkäys tuli sitten taas Euroopan maille yllätyksinä niin kuin just nyt? Ja kuinka paljon tämä oli ehkä semmoista, että vaikka ei nyt julkisuudessa puhuttu ehkä niin aktiivisesti, niin sitten siellä johtotasolla tämä oli niin kuin jotenkuten tiedossa, että tämmöinen mahdollisuus on koko ajan olemassa? Kyllä mä luulen, että tiedostolla antoi aika tarkkaa kuvaa koko ajan, että mitä tässä tulee hyvin suurelta näköisellä tapahtumaan. Mutta totta kai länsimaissa, kun se sotaan lähteminen ei ole niin helppoa ja sitä halutaan välttää viimeiseen asti, niin varmaan haluttiin toivoa, että se vaan pelaa. Ja jos mä ihan rehellinen olen, niin kyllä mäkin kuvittelin, että se vaan pelaa sitä painepeliä, escalate to de-escalate, mitä se on Venäjä paljon tehnyt, että nostetaan jännitettä rajalla ja sitten lasketaan ja sitten nostetaan taas ja pelataan sitä hermopeliä, niin kyllä mä koko ajan ajattelen, että se vaan pelaa tätä, koska siinä hyökkäyksessä on mitään järkeä. Toisaalta mä aina yritin muistuttaa itteni siitä, että ei diktaattorit ajattele niin kuin tavalliset ihmiset. Eikä Putin varsinkaan ajattele niin kuin me ajatellaan. Se, mikä meistä on ihan hullua, niin hänen omasta mielestään se voi olla ihan looginen ja järkevä juttu. Niin ja kyllä se jälleen kerran sitten tämä koko prosessi, kun kaikki Euroopan maiden johtajat kävi siellä yksi toisensa kanssa pyytämässä Putinilta, että tällainen hyökkää ja näin, niin varmaan se vahvitsi sitä kuvaa, että nämä on heikkoja. Nämä ei saa niin kuin riveä järjestykseen, että tämä menee ihan helposti. Joo, itse asiassa tuossa nostit yhden mielenkiintoisen jutun esille just siitä, että Putinia on kutsuttu hulluksi. Ja sitten voi sanoa, että mediassa aika paljon on myös spekuloitu sitä, että mikä ohjaa Putinin toimintaa, että onko hän tämmöinen määrätietoinen ja kuitenkin sisäisesti johdonmukainen autoritäärinen johtaja, vai onko se tämmöistä niin kuin täysin, voisiko sanoa, sekopäistä ja kaoottista toimintaa, niin mitä sä itse arvioisit, että mikä ohjaa Putinin tapaa toimia ja onko siellä joitain tiettyjä lainalaisuuksia ja onko se semmoista, joka jollain tavalla olisi kuitenkin ennustettavaa? Joo, jotenkin täytyy sanoa, että mä en ole niin kuin välttämättä tämän maan paras Putin-asiantuntija, mutta jotenkin kun on seurannut sitä uraa, on tullut sellainen kuva, että hän on ehkä vähän itsekin yllättynyt omasta menestyksestään. Ja se käyttäytyminen on muuttunut vuosien varrella. Että niin kuin silloin alussa hän oli paljon yhteistyöhaluisempi lännen kanssa. Sitten samalla kun hän oma valtansa kasvoi, oma varallisuus kasvoi, kun hän totesi, että hän muuten voi tyhjentää tätä maata käteisestä niin paljon kuin ne ehtii. Ja sitten rupesi tulemaan se, nämä lännen arvot, nehän hän tärsyttää. Lännen arvot on niin kuin, eikä se nyt ole välttämättä siitä, että ymmärretään seksuaalisia vähemmistöitä ja muuta vastaavaa, vaan se, että korruptiovastaisuus on oikeusvaltio, demokratia. Niin kuin sen mukaan, kun hänen valtansa kasvoi, hän totesi, että mähän pystyn pyörittämään tätä valtakuntaa ihan niin kuin mä haluan. Niin se länsi rupesi muuttumaan viholliseksi. Mitä vahvempi hän on, se totesi, että nämä lännen arvot häntä uhkaa. Eihän tämä Ukrainankaan sota, tämä puhe, että NATO on vihollinen, NATO on uhka, niin sehän on ihan höpö. Kyllä Putin hyvin tietää, että ei NATO mikään sotilainen uhka ole. Jälleen kerran
30 maan liittoma, joka juuri ja juuri pystyy päättämään yhteistä puolustuksesta, niin hyökkäisi ydinasevaltion kimppuun, jolloin 6000 ydinkärkeä, josta 2000 on operatiivisesti käyttövalmiina melkein. Niin se on ihan absurdia tapahtumaa. Mitä sillä Venäjällä on, mikä mitä edes kiinnostaisi. Mutta sitä narratiivia on syötetty kansalle sen takia, että se on se ulkoinen uhka on se, minkä takia hän voi olla vallassa. Peruste sille, minkä takia ihmisten vapauksia pitää karsia, minkä takia sisäistä turvallisuutta pitää kehittää, olla tiukka ote, että ei tule värivallankumousta muuta vastaavaa. Niin se on niin ihan keksitty juttu ja nämä viimeaikaiset tapahtumatkin kuvaa sitä, että Venäjä keskitti 75% maavoimistaan niistä operatiivisista joukoistaan Ukrainan rajalle, tyhjensi Norjan vastaisen raja, tyhjensi Baltian vastaisen raja. Jos NATO olisi uhka ja niin olisi hyökkäämässä, niin kuka uskaltaisi sellaista tehdä? Ei tietenkään kukaan. Eli se osoittaa, että Ukrainan mahdollinen NATO-jäsenys olisi ongelma sen takia, ei sen takia, että tulisi NATO-joukkoa ja Ukrainaan ei tulisi, ei olisi tullut, vaan se, että siinä olisi tullut nämä demokraattiset arvot, korruption vastaisuus ja kaikki muu. Ja selkeä, kun se olisi tullut Ukrainaan, sitten 150 miljoonaa venäläistä rupeaa kysymään, että jos 40 miljoonaa ukrainaista voi saada nämä jutut slaaviveljet, niin miksi me ei tätä voisi saada? Sehän siinä tämä uhka oli. Se uhkaa hänen valta-asemaansa, hänen regiimiään. Sen takia se on niin, sen takia tässä sodassa ollaan. Ja tämä hänen toimintansa, niin se on niin kuin, kun hän on tämä viimeinen, voisi sanoa 8 vuotta erityisesti, mutta voi lähteä jo sitten Georgian sodasta eteenpäin. Niin hän on menestynyt kaikissa tempussa. Hän on todennut, että kun sä oot kova, käytät voimaa, oot häikäilemätön, niin sillä saat pääsee tavoitteisiin. Länsi antaa aina periksi. Joo, kieltämättä toi toiminta tavallaan kyllä osoittaa sen, että ei voi pitää NATOa uhkana, koska niin kuin vaikka itsekin yrittää välillä niin kuin tehdä semmoista ajatusleikkiä, että no jos mä nyt oikeasti olisin se niin kuin siellä Kremlissä, niin miltä se näyttäisi niin kuin sieltä päin, mutta kieltämättä toi just mitä sä toi tuossa esiin, että jos näkisi NATOn uhkana, niin miksi tyhjentäisi NATO rajat sitten joukoista. Että. Ja voiko se jotenkin tiivistää, että tai olisiko sun mielestä tämä mielekäs tapa ajatella, että Putinin toimintaa ohjaa se, mikä vahvistaa tai vähintäänkin ylläpitää Putinin omaa valtaa? Kyllä, pitkälle. Ja niin kuin silloin alussa hänellä oli varmaan halu niin kuin vahvistaa sitä valtaansa. Toimenpiteitä tehtiin sen takia, että kerätä sitä omaisuutta. Ja nyt sitten, kun hänellä on omaisuutta niin paljon, että hän ei ikinä sitä voi käyttää. Ja kaikki mahdollinen valta, mikä nyt Venäjältä voi löytyä. Niin kyllä siinä niin kuin sitten loppuvaiheessa ruvennut tulemaan tämä tämmöinen aatteellinen Venäjän suuruus. Että hän haluaa edä historiaan suurena venäläisenä johtajana, joka on palauttanut melkein Neuvostoliiton rajat. Että tämä on tullut niin kuin sitten viime vuosina tämä, että nyt on tämä suurempi päämäärä. Hän haluaa selkeästi jäädä historiaan merkittävän venäläisenä johtajana, että niin kuin sanottu, jos on 200 miljardia rahaa piilossa eri puolilla maailmaa, niin se rahan kerääminen ei ole enää hauskaa. Pitää keksiä jotain muuta. Joo. No nyt voitaisiin mennä sitten tähän ajankohtaiseen tilanteeseen, eli Ukrainan sotaan. Yksi semmoinen vielä, minkä voisi itse asiassa kysyä tästä sodan aloittamisesta, minkä muistan, että jotkut on nostanut esiin, että jos katsoo esimerkiksi Georgian sotaa, niin menikö se nyt niin, että se aloitettiin 8.8.2008. Mm. Nyt kans tässä tämä hyökkäys, oliko se silleen, että se alkoi 22. päivä helmikuuta vuonna 2022. Että jotain tämmöistä numerologiaa. Ja sitten mun mielestä oli myös joku yhteys olympialaisiin kanssa ollut aikaisemmin, että mä en muista, oliko se sen krimin suhteen. Heti Sotsin ja olympialaisten jälkeen niin iskettiin. Mutta onko näissä, että voiko sanoa, että onko nämä sattumia vai onko näillä myös jonkunnäköinen merkitys? No mä en ole kyllä koskaan kuullut, että Putin olisi mikään erikoinen numerologi ja ihan niin uskonnollinen, että astrologi kertoisi, että tässä on hyvä numerosarja hyökkää tällöin. Mä uskon, että se on enemmän ihan sattumaa, että näin on vaan käynyt. Varsinkin kun se Georgian sota, niin georgialaisethan sen aloitti sen yhteenoton. Eli se ei ollut niin kuin Putinin päätettävissä, koska sota alkaa, vaikka siinä oli varauduttu. Ei se kuitenkaan hänen päätettävissään ollut. Joo. No, mutta nyt voisi mennä siis tähän nykyhetkeen Ukrainan sotaan, niin sun näkökulmasta, minkälaisia skenaarioita tässä on?
että jos miettii, niin kun, että minkälaisia mahdollisuuksia polkuja tästä tilanteesta eteenpäin, koska tai no, siis kukaanhan ei varmasti tiedä, että mitä tulee varmuudella tapahtumaan, mutta jos vähän hahmottelisi sitä, että jos tapahtuu A, niin sitten mitä siitä, jos tapahtuu B, mitä sitten? No täytyy sanoa, että ensinnäkin tämähän on mennyt niin kuin aivan sellaiseen, tämä on mennyt suomeksi sanottuna aivan persille niin kuin venäläiseltä tämä homma. Että selkeästi, tämä on niin jännä, jos vähän nyt vähän harhailee aiheesta pikkusen, mutta se on niin kuin jännä, miten taitavia venäläiset on niin kuin yllättämään länttä. Että Krimin jälkeen niin lännessä pelättiin just tätä yllätyshyökkäystä. Että tällä suuremmalla valmiudella pidetään valmiusharjoitus, otetaan 150 000 sotilasta riviästä, otetaan Baltia tai jotain muuta. Nyt sitten yhtäkkiä 3 kuukautta kerätään pikkuhiljaa voimaa. Kaikissa rahoissa tehdään kaikki valmistelut. Se on niin, näkee, Titanic lähestyy jäävuorta, että sieltä se tulee. Eli ihan eri tavalla toimittiin kuin odotettiin. Ja sitten kun tämä sota aloitettiin, niin tämä on niin kuin venäläiset aika paljon on tutkinut persialainen sodasta lähtien niin amerikkalaiset sotataitoa ja pyrkii apinoimaan sieltä paljon juttuja. Ja tämä esimerkiksi oli hyvin samankaltaista kuin Irakin valtaus 2003. Taloitetaan pitkän kattavan asejärjestelmällä iskut ilmapuolustuksen lamauttamiseksi, johtamisjärjestelmän lamauttamiseksi ja isketään varikoihin. Ja sitten saman tien maavoima liikkeelle, tulijyrän turviin ja erikoisjoukot on sisällä ja niin kuin amerikkalaiset tekee. Tosin sitten heidän toteutuksensa jää paljon huonommaksi, että kun venäläisillä niitä pitkän kantaman täsmäaseita on aika vähän verrattuna jenkkeihin, niin tämä oli aika, ensimmäisessä vuorokaudessa ammuttiin 160 pitkän kantaman ohjusta, sen jälkeen ei ole paremmin pahemmin ammuttu. Ja sillä ei päästä läheskään siihen vaikutukseen, mitä olisi haluttu. Heillä ei selkeästi ole kykyä niin kuin PDA, tähän battle damage assessmenttiin, eli saavuttiinko vaikutusta, pitääkö vaikutusta jatkaa, vaan se oli sellainen kertaruilautus. Ja sitten nämä joukot, jotka lähetettiin liikkeelle, niin tässä kyllä vähän niin kuin haisee, että osiltaan toistettiin niitä ensimmäisen Tšetšenian sodan virheitä. Että kun sillä joukot ajoi cross, niin ne kuvitteli vaan, että tämä on niin kuin vain miehitystehtävä, ajetaan sinne, eikä niillä joukoilla ole mitään kuvaa, että Tšetšenian aloittaa vastarinnan. Ja tuloksena oli, mitä se oli, yli 3000 venäläistä etupäässä varusmiestä kuoli parissa päivässä siinä kahikassa. Tämä on niin kuin vähän samanlaista, että siellä on paljon kuulunut tuolta somesta niiltä vanginnolta venäläiseltä, tai sitten on itse pistänyt someen, että he ei tiedä yhtään, mitä täällä tapahtuu, että tulta tuli vastaan. Kaikissa sotilaallisessa toiminnassa niin peruste on se, että ekaksi pitää olla se poliittinen tehtävä, poliittinen tahto, mitä tästä operaatiota halutaan, ja sen perusteella sitten annetaan sotilaalliset tehtävät. Kun sotilaalliset arvioivat, miten tämä temppu tehdään, niin arvioi, mikä se vastustaja on, mihin se vastustaja kykenee ja niin edespäin. Ja tässä oli selkeästi arvioitu, tai tuntuu siltä, että oli arvioitu, että ukrainalaiset ei ole mihinkään. Että kun tankit tulee, ne pakenee. Ukrainan asevoimista ei ole taistelemaan. Siviilit ei tahdo taistella. Ja johto on pelkureita, ne pakenee sitten Amerikkaan. Ja sitten kaikki meni päinvastoin. Johto jäi paikalle urheasti johtamaan puolustustaistelua. Asevoimat taistelee aivan apinan raivolla ja kansa tukee. Ja nyt ollaan niin kuin tässä, että en tiedä, mikä heidän aikataulunsa on, mutta perinteisesti tämmöisessä, kun suurvalta lähtee hyökkäämään ja valtaa maata, niin ajatus on aina se, että tämä on niin kuin nopea räväkkäoperaatio. Ei tule poliittisia paineita mistään ulkopuolelta ja tappiot pysyy pieninä. Niin tuskinpa se nyt se tarkoitus oli, että tässä 4 päivää on tapeltu eikä päästy vielä Kiovaan. Että aikataulut on varmasti ehkä siellä etelässä on päästy suurin piirtein aikataulussa etenemään, mutta pohjoisessa idässä, Harkovassa ja Kiovan suunnassa varsinkin, niin aikataulut on mennyt ihan päin seiniä. Ja nyt ollaan sitten tässä tilanteessa. Ja se toinen järkytys oli se, että miten länsi kokosi rivinsä. Se on ollut varmasti niin kuin mittava järkytys heille, että kaikki on nyt rivissä. Jopa Unkari ja Unkarin johtajahan on hyvä Putinin parhaita kavereita. Niin jopa Unkari totesi, että Swift poikki vaan Swiftistä pihalle. Kypros. Venäläiset varmaan omistaa puolet siitä saaresta. Silti Kypros ilmoitti, että jos 15 vaan. Ja italialaiset, kuinka talous kärsii tästä tollakin, nekin lähti mukaan. Saksa ilmoittaa melkein tuplaamassa sotilasbudjettinsa ja antamassa aseita Ukrainalle. Ei varmaan painaisessakaan voinut kuvitella, että tämmöisiä käy. Ja nyt ne vaikutukset, mikä sinne iskee talouteen, että Moskovan pörssi on kiinni, kun ne ei uskalla avata sitä, kun ne tietää, että mitä tapahtuu, kun se avataan. Ja heillä on
600 miljardin euron kansallinen hätävarasto, vai miksi sitten tuollakaan reservivarasto, vai mä en muista millä nimellä sitä kutsutaan. Se oli mullekin yllätys, täytyy sanoa, että 400 miljardia sitä rahasta on lännessä joukkovelkakirjoina ja muina vastaavina. Ja nyt kun länsi pystyi pakotteet päälle, ne pystyisi käyttämään sitä. Se on, että eihän ne olisi näin tyhmästi toiminut, että kun se loput 200 miljardia on kullassa ja Kiinaan sijoitettu, niin olisi olettanut, että länsi koko rivinsä, niin kyllähän ne rahat olisi jossain muualla. Ruplan korko taisi nousta 9,5% nyt 20% tänään. Että. Joo, ja miten tästä eteenpäin sitten? Ihan nopea välikysymys vielä, niin voisiko sanoa, että tässä suhteessa sitten Putin teki virhearvion? Kyllä, ehdottomasti. Että niin kuin sanottu, että ei ole järkeä lähteä sotaan ja hän teki sen virheen. Ja nyt lännellä on maali ja keinot, millä vaikuttaa. Ja se aseapua työnnetään tosiaan Ukrainalle, niin kuin sanottu, että ennen tätä 8 vuotta käytiin sotaa lännen kanssa ja lännellä ei ole mitään keinoa vastata siihen, muuta kuin valittaa, että älkää nyt vittekö hyökätä kyberiä ja jättäkää nyt Suomen rauhaa. Ja nyt heillä on keinot, voi iskeä pakottelemaan Venäjän talouden ihan kippuraan ja he voi työntää aseita Ukrainaan, että ukrainalaiset hoitaa uhrautumisen ja tappamisen ja Venäjä vuotaa verta. Tämän voisi myös vielä kysyä, että kuinka paljon nyt lännestä on sit viety aseita Ukrainaan? Että pystyykö siitä jotain semmoista suuruusluokkaa antamaan? Siis en mä osaa sanoa sitä kokonaissummaa, mutta puhutaan niin kuin varmaan kaiken kaikkiaan sadoista miljoonista kohta miljardeista, kun siellä on siis aika mittavia satoja panssariturtajohjuksia, tuhansia kertasinkoja ja kaikkea muuta. Nyt puhutaan, että vanhat varsinvalliton maat antaa MIG-hävittäjänsäkin sinne ja niin edespäin. Kyllä puhutaan aika mittavista materiaalivirroista. Millä tavalla näitä materiaaleja sitten tällä hetkellä viedään Ukrainaan? No eikä ne lentämällä pääosa ja sitten maanteitsekin myös, varsinkin Puolasta, niin sieltä materiaalia siirretään. Ja tosiaan, että miten tästä sitten Venäjä pääsee irti. Nythän tänään on neuvotteluita käyty. Mä en ole ehtinyt yhtään katsoa, että mitä siellä tuloksia, mutta mä oon aika skeptinen, että nyt ainakaan ensimmäisellä kierroksella päästäisiin vielä minkäänlaiseen neuvotteluratkaisuun ja tulitaukoon. Kun tässä on varmaan näkemykset aika lailla eriävät. Ja tämä on niin Putinille paha paikka, kun hän on autoritaarinen johtaja ja autoritaaristen johtajan ei yleensä heillä ei yleensä varaa menettää kasvojaan, eikä he halua menettää kasvojaan, koska jos sä näytät heikolta, niin oma kansa voi lähteä kadulle. Ja vielä pahempaa, jos näytät heikolta, niin siinä sun omassa palatsessa voi ruveta porukka katsomaan, että tämähän nyt ei mennyt kauhean hyvin. Tässä tilanteessa varsinkin, kun talous kärsii, niin samalla kärsii oligarkkien talous. No oligarkithan ei siellä asioista päätä, mutta kyllä ne Silovikitkin, Putinin lähimmät kerrokset, jotka kaikki on tehnyt itsestään miljonäärejä, tässä kleptokratiassa, niin mitä hyötyä sulla on siitä, että sulla on linna Italiassa, jos pääset sitä sinne niin kuin vierailemaan. Niin kyllä siellä varmasti rupeaa niin kuin moni miettimään, että onkohan tämä nyt, ja kun tämä henkilö löytyy kuitenkin Putin, niin tämä koko kriisi. Joo, itse asiassa tuosta materiaaliavusta Ukrainalle vielä semmoinen kysymys, että kun tämä on ollut viime päivinä Suomen poliittisessa keskustelussa yksi niin kuin teema, ja tuntuu ehkä semmoinen kysymys, mistä on jonkun verran nyt ikään kuin tämä kansalaiskeskustelu alkanut antaa painetta myös niin kuin Suomen hallituksen suuntaan, että pitäisikö Suomen antaa aseellista apua, niin osaatko sanoa, että mikä Suomen puolustusvoimien niin kuin se resurssitilanne on, että onko ylipäänsä semmoista niin kuin varantoa aseita, mitä voitaisiin niin kuin sinne Ukrainaan sitten antaa? Joo, tässä on tämä haaste on, että ensinnäkin meidän puolustusselonteon tekojenkin mukaan, niin Suomen puolustus yksi pilari on se, että me ollaan valmiita ottamaan ulkopuolista apua, jos meidän kimppuun hyökätään. Varsinkin materiaaliapua. Tähän niin kuin, sen takia on kehitetty host nation support ja muuta vastaavaa, että voidaan saada materiaaliapua. No, jos me oletetaan, että tämä on yksi meidän puolustuksen perusteita, niin miltä se näyttää, jos me ei sitten auteta, kun toinen sotilaisesti liittoutuvan maa joutuu suurvallan hyökkäyksen kohteeksi. Eikö se olisi aika erikoinen tilanne? Eli jotain pitäisi antaa. No sitten se toinen kysymys tosiaan, mitä puolustusvoimilla antaa? No eipä juuri mitään. Että kyllä Suomen puolustusta on rakennettu aika vaatimattomilla resursseilla. Puolustuslukien nämä viime vuodet, kun on tehty HX-päätö ja tämä Laivue 22-päätös. Niin
kaikki se materiaali on käytännössä sidottu meidän sodanajan joukoille. Jos nyt sieltä ruvetaan antaa jotain materiaalia pois, niin sitten meidän joku sodanajan joukko on ilman aseistusta ja tarvikkeita. Mutta onhan siinä muita vaihtoehtoja, mitä tuolla nyt on keskusteltu hallituksen parissa, että Suomi antaa rahaa EUlle ja EU sitten hankkii asemateriaalia ja toimittaa, eli osastetaan siihen rahoitukseen. Toinen mahdollinen vaihtoehto olisi se, että jos sieltä löytyy sellaista materiaalia puolustusvoimilta, mikä ukrainalaisille sopii, jota suomalainen puolustusteollisuus voi tehdä, niin annetaan se materiaali Suomen niin kuin meidän puolustusvoimien varastoista, koska se saadaan sille päivissä Ukrainaan. Sitten kun teollisuus rupeaa tuottaa, niin puhutaan viikosta ja kuukausista. Eli annetaan materiaali suoraan varastosta ja sitten puolustusteollisuus käyntiin ja tekee korvaavaa materiaalia sitten, että saadaan ne sodanajan joukolle taas se materiaali. Ja sehän on itse asiassa meille win-win tilanne, koska sitten saataisiin päivitettyä se kalusto ja sitten samalla meidän puolustusteollisuuden valmius tuottaa sitä kriisitilanteesta materiaalia niin paranee. Että kyllä keinoja löytyy, jos vaan tahtoa löytyy. Mutta eikö olisi myös Suomen etu, että tämä Venäjän hyökkäys nyt pysäytetään tänne Ukrainaan? Ehdottomasti. Kyllä. Että eihän meillä niinku kaikki täällä on toistellut, että ei ole mitään suurasta uhkaa Suomeen kohtaan, koska koko Suomenkin vastainen raja on käytännössä tyhjennetty kaikista operatiivista joukoista. Ne on kaikilla Ukrainassa tappelemassa. Mutta huonommassa hapessa ne tulee takaisin, niin sen pidempään kestää, niin kun sen taas on mitään uhkaa. Joo. Miltä tällä hetkellä sun vinkkelistä nyt näyttää se, että kuinka hyvät mahdollisuudet Ukrainalla on nyt sitten selvitä tästä? Siitä on niin vaikea arvioida, kun ei oikein tiedä sitä Ukrainan ihan todellista tilannetta. Mutta se, että kyllä mun arvio on, että Venäjä voi vielä voittaa tämän taistelun ihan sillä suurimman sotilaisella voimallaan, mutta tämän sodan se todennäköisesti on hävinnyt. Ukrainan kansan se on menettänyt, Että vaikka se miehittäisi koko Ukrainan, mihin mä en usko, että se kykenee, niin se ei pysty pitämään. Että NATO ja Yhdysvalta ei pystynyt pitämään Afganistania. Niin tuolla on 40 miljoonaa ihmistä, joista miljoonat, niin kuin pääosa vihaa venäläisiä, seuraat kolmas sukupolvea. Niin että se pystyy sellaista valtiota pitämään, vaikka he saisivat Kiovan haltuunsa ja pantua joku nukkehallituksen sinne, niin ei sillä nukkehallituksella ole mitään edellytyksiä johtaa sitä maata enää. Se raja on mun mielestä menty ohi. Tämä on niin kuin, tämä on niin kuin todellinen talvisota toisinto, täytyy sanoa, että miten kansakunta, joka oli kuitenkin vähän, siellä oli kuitenkin paljon, siellä on venäläistä väestöä, ukrainaista väestöä ja on paljon poliittista kisahännänvetoa ja muuta vastaavaa ja pääosallista mieltä, että siellä on huono presidentti ja muuta vastaavaa. Nyt kun tuli ulkoinen hyökkäys, niin ne on niin kuin vetänyt rivit kiinni kauhean kansallisenkin päällä. Sellaisen on sankari, koska hän on selkeästi rohkea mies. Hän jäi sinne ja totesi, että kun amerikkalaiset tarjosi, että he voi lähteä evakuoida sut sieltä, niin että ei hän tässä lentokonetta, että hän tarvitsee panssaritornitohjuksia. Ja hän on täällä, hän johtaa viimeiseen asti. Ja on tullut sellaisia sankaritarinoita, kun ne Kärmessaaren taistelijat, jotka kehotti Venäjän laivastolle painumaan sinne minne pitääkin. Niin tämä on niin kuin todella hitsannut sen kansakunnan yhteen. Vaikka, niin kuin sanottu, Venäjä pystyisi miehittämään suuria alueita siellä, niin se ei ole helppo pidettävä. Kuinka tärkeää sitten lännen kannalta olisi se, että Ukraina nimenomaan voittaisi tämän taistelun? Tai että Venäjä ei pääsisi sitten, voisiko sanoa, sanelemaan nyt antautumisen ehtoja? No tässä on, kyllä se olisi tietenkin tärkeää. Se olisi tärkeää kaiken kaikkiaan, että Venäjä tässä jäisi tappiolla, eikä voisi sotilaallisesti pakottaa Ukrainaa mihinkään omiin ehtoihinsa, koska jos Venäjä onnistuu tässä, ja sillä on niin kuin sanottu, että kyllä sillä on vielä voimaa irti, ja se voi vielä lisätä paukkuja ja raskasta tulen käyttöä lisäämällä, niin päästä tavoitteisiinsa. Mutta niin kuin sanottu, hinta olisi mittava määrä siviiliuhreja, kansainvälinen maine, se vähäinen, mikä on ollut, niin se on mennyt, mutta se voisi silti voittaa. Ja jos se voittaa, niin Putinhan todennäköisesti tästä vaan voimaantuisi. Että tämä osoittaa, että kannattaa käyttää sotilaista voimaa, niin saadaan epäystävällisiä naapurivaltioita niin kuriin. Ja toisaalta täytyy sanoa, että sitten jos Putin häviää,
niin ei sekään välttämättä ole niin kuin hyvä tilanne, koska sitten sulla on autoritäärinen johtaja, joka on nöyrytetty, joka on hävinnyt, ja jollakin tavalla hänen pitää sitten osoittaa voimaa ja valtaa. Ja kyllä niin kuin presidentti Niinistö on sanonut, että tämän sodan seurauksena meillä on todennäköisesti kylmempi sota nyt käynnissä Euroopassa pitkän aikaa, ainakin niin kauan kuin Putin on vallassa. Onko tässä keksittävissä mitään semmoista toivottavaa skenaarioa, että jos miettii, että mikä olisi kaikista vähiten huonoin vaihtoehto, mitä tässä voisi käydä? Ja jos nyt ajattelee nimenomaan sotilaallisesti. Vähiten huonoin? No, kenen kannalta? että jos mä nyt niin kylmästi vanhan sotilana sanoisin, niin kyllähän se meille vähiten huono olisi se, että se sota jatkuisi sillä kuukausittain ja kuukausikaupalla ja Venäjän armeijaa, mutta ajaa sitten aivan tärviölle ja kärsisi hirveät tappiot. Niin sitten ei moneen vuoteen olisi minkälainen uhka, mutta se nyt ei välttämättä, se tietäisi niin valaa ja tuhoa Ukrainassa ja niin massiivisia ihmisten hengen menetyksiä, että se nyt ei ole toivottavaa. Ehkä se kuitenkin paras vaihtoehto olisi, että he pääsivät sopimukseen, Venäjä vetäytyisi takaisin vähintäänkin sen tulitaukolinjalle. Ja se ei tarkoittaa, että kriisi olisi ratkaistu ja sota olisi päättynyt, koska sinne se jäisi kytemään. Ja asiaan palataan jossain vaiheessa ihan taatusta, mutta se kuitenkin loppuisi tappaminen. Venäjä on kuitenkin nöyryytetty ja sen asevoima on osoittautunut heikommaksi kun kaikki on luullut. Aika lailla sillä vaihtuu varmaan johtoja vaihdettaisiin. Ja kyllä, mutta siinä tietenkin sitten lopputuloksena olisi kyllä se, että kyllä tämä vastakkainasettelu säilyy länsi Saksan tapaan uudelleen varustautuisi. Ja varmaan Venäjä teki omalla tasollaan sitä niin paljon, kun se nyt pystyy sen rappeutuvan taloutensa kanssa. Mutta kyllä se niin kuin aika ikävä jännite sitten jäisi elämään tässä välissä. Onko semmoista mahdollisuutta, että Putinin lähipiiristä, sieltä niin kuin ihmisistä, jotka on korkealla siellä hierarkiassa, niin että siellä nousisikin jotain tämmöistä kapinahenkeä, että jos siis Venäjä vaikka häviäisi tämän taistelun ja joutuisi ikään kuin vetäytyä siellä Ukrainasta, että hetkinen, että vaihdetaan sitä Vladimir tästä pois johonkin pätevämpään. Niin joo, sehän on, Putin on äärimmäisen taitava siinä, että hän on kyllä pitänyt niin kuin ensinnäkin hän on pitänyt huolta, että kukaan ei nouse siellä hallinnossa niin kuin suosikiksi. Että aina kun joku on lähtenyt nousemaan kansansuosikiksi, osoittanut päteväksi kaveriksi muuta vastaan, niin se on siirretty jonnekin jakuttiin kuvernööriksi tai jotain muuta vastaavaa. Että ei ole ketään niin sellaista näyttävää johtohahmoa, joka voisi haastaa hänet johtajana. Pitempiaikaisen johtaja taitaa olla Soiku, puolustusministeri, mutta Soiku ei ole ongelma, koska hän ei ole venäläinen etiseltä taustalta. Niin hänestä ei koskaan tule Venäjän johtaja. Siitä ei tarvitse välittää. Ja sitten samaan aikaan hän on pitänyt tätä valtakamppailua siellä Kremlissä koko ajan päällä. Että kun sä katsot esimerkiksi näitä turvallisuuspalveluita, FSB:tä, sisäistä turvallisuuspalvelua, SVR:ää, tätä ulkomaantiedustelupalvelua, GRU:ta, sotilastiedustelupalvelua, niin ei niiden asema ja tärkeys ja merkitys perustu siihen, että mitä laissa sanotaan niiden tehtäväksi, vaan siitä, että mikä sen palvelun johtajan asema on Putinin nähdä. Ja ne on koko ajan käy keskenään sitä pientä kilpailua paikasta auringossa ja pidetty ne niin kuin sparraamassa toisiaan. Mutta nyt sitten, jos niin kuin sanottu, että jos tämä tilanne tässä jatkuu ja talous menee vaan huonommaksi ja pakotteet, niin kyllähän siinä rupeaa tulemaan, että ne voi löytää yhteisen sävelen siitä, että tämä ei ole enää kenenkään etu, että tämä homma jatkuu tällä tavalla, että kaikki köyhdytään ja menee huonommin. Ja sitten voi löytyä se yhteinen intressi, että saataisiin siihen sitten vaihdokki. Mutta ei se helppo B ole, koska niin sanottu KGB, Putin on vanha KGB-versio, ja kyllähän itsekin tietenkin tunnistaa nämä haasteet. Mutta just tämä, että miten tässä tämä Donetskin ja Luhanskin itsenäisyyden tai aseman tunnustaminen siellä kansallisessa turvallisuusneuvostossa tapahtui, miten esimerkiksi ulkomaan tiedustelupalvelun johtaja, joka on yksi niistä neljästä lähimmästä apulaisesta Putinille, niin julkisesti nöyrytetään TV:ssä noin pahasti, niin kyllä se kuvaa, että, tai voisin kuvitella, että se niin kuin herättää vähän ajatuksia, että onkohan tämä nyt enää niin kuin ihan hanskassa. Ja toinen asia, jos puhutaan noista, kun hän on nyt ydinasekorttia tässä heilutellut,
niin Putinhan jossain, taisi olla valtaiklubin kokouksessa, niin puheessaan sanoi, että jos tulee ydinsota, niin mitä väliä sillä on, että noi moraalittomat degeneroituneet länsimaalaiset joutuu kaikki helvettiin, mutta me hyvät venäläiset päästään paratiisiin. Hän todennäköisesti sanoi tämän vähän niin kuin läpällä. Mutta tosiasia on se, että vaikka Putin olisi valmis aloittamaan ydinsodan, niin mä en jaksa uskoa, että hänen lähipiirinsä on valmis alkaa ydinsotaa, koska kaikki tietää, että siinä ei ole voittajia. Ja heillä on paljon menetettävää. Ne kaverit elää mukavaa elämää. Heillä on miljoonien omaisuus, hienot datsat, rakastajat löytyy ja kaikki on ammuton kunnossa. Niin minkä ihmeen takia sä haluaisit kuolla niin kuin vetypommin alla sen takia, että Putin on sitä mieltä, että periksi ei anneta lainkaan. Joo, itse asiassa tässä tulee kaksi semmoista kysymystä, mitkä voisi käsitellä. Eli ensimmäinen, ihan ekana se, että miten sä hahmotat niitä tiettyjä peliteoreettisia lainalaisuuksia, mitä sitten ydinaseiden käyttöön ja sitten niillä uhkailuun liittyy. Ja jatkokysymykseksi se, että jos Putin saisi päähänsä määrätä tämmöisen ydinaseiskun, olkoonkin niin, että se olisi alkuun tämmöinen strateginen jonnekin harvaan asutulle alueelle, missä niin kuin ei seuraus mitään massiivisia siviiliuhreja, niin minkälainen tämä komentopolku olisi? Joo. No mä kaksi asiaa, että ensinnäkin mä en ole P-teoria asiantuntija paremmasta päästä, en sitä huonommasta päästä välttämättä. Ja toinen, että se tarkka komentoketju, miten se Venäjällä menee, niin se on tietenkin salasta tietoa, että ei se tarkkaa kuvaa. Mutta voi tietenkin tietää, mitä Amerikassa menee, niin suurin piirtein jotain kuvaa siitä on. Mutta kyllähän niin kuin ydinaseessa venäläistä jakaa ydinaseet, tai heillä on kolme pelotetta, niin kuin he sanoo, miten he rakentaa. On strateginen ydinasepelote, on taktinen ydinasepelote ja sitten on konventionaalinen pelote, joka tarkoittaa just näitä pitkän kantaman asejärjestelmiä, mitä ne kehittää, Kalibria, Iskander-ohjuksia ja muita vastaavia. Tarkoittaa, että sulla on semmoinen sotilainen voima, että sä voit satuttaa vihollista niin paljon, että se ei uskalla aloittaa sun kanssa. No, käytännössä ei kuitenkaan olemassa taktista ydinasetta. Jokainen ydinase on strateginen, siis sen käyttö. Se strateginen taktinen viittaa sen kantamaan ja sen tuhovaikutukseen. Strategisella isompi, taktisella pienempi. Mutta kyllähän taktinkin ydinase, koska jos ensimmäistä kertaa toisen maailmansodan Hiroshima ja Nagasaki jälkeen sä käytät ydinasetta sotilaisesti toista maata vastaan, niin sehän on strategisen kokoluokan juttu ja se on strateginen päätös, että se ammutaan, jos semmoista tehtäisiin. Ja sen ydinaseessa on se huono puoli, että se on niin kuin hyvä pelotteluväline, mutta sitä ei voi oikein käyttää. Sen takia he rakentaa parhaan tätä konventionaalista pelotetta, kun he totesivat, että vaikka heillä on tuhansia taktisia ydinaseita, niin niitä nyt ei vaan voi saa käyttää ilman, että on se vaara, että tästä tulee sitten globaali ydinsota. Niin sen takia on kehitetty nämä Iskanderit ja Kintsalit ja muut vastaavat, joilla sitten voidaan kurittaa toisia ilman, että joudutaan ydinsotaa. Ja se kynnyksen, sä just mainitsit tämän, että se ainoa kynnys, tai lähes ainoa kynnys siinä, että uhkaillaan sen käytöllä ja että ammut ihan oikeasti käytetään, on se tosiaan, että demonstroidaan sitä käyttöä. Että ammutaan se jonnekin korpeen ja sanotaan, että niin kuin näette, että meillä on se tässä ja se on käyttövalmiina ja seuraa tulee teidän pääkaupunkiin. Mutta niin kuin sanottu, että ja jos sinne komentoketjussa niin kuin sanottu, että se ei tosiaankaan ole mikään elokuvien traditoinen punainen nappi ja sitten lähtee oksista liikkeelle, vaan annetaan poliittinen käsky. Presidentti voi antaa käskyn sotilaalle, että nyt isketään tänne, jonka jälkeen sitten lähtee komentoketju ja se on monen kertaan varmennettu se viesti, kun se menee sinne sukellusveneeseen tai se menee sinne strategiselle pommittajalle, joka lähtee lentoon tai se menee sinne ohjussiloon jossain tuolla Siperiassa. Niin monessa vaiheessa varmistetaan se, että se tulee oikealta henkilöltä. Silloin eri koodit tarkistetaan, että se on, ja se on aina useampi ihminen mukana, niin että yksi hullu, esimerkiksi jossain ydin olisi siilossa, niin yksi hullu ei sitä saa laukastua, vaan siellä on aina useampi ihminen paikalla. Eli siinä ketjussa on paljon ihmisiä mukana. Mutta jos sitä ketjua halutaan katkaista, niin todennäköisesti pitäisi tehdä siellä yläpäässä, koska eihän ne kaverit siellä sukellusveneessä tai siellä ohjussiilossa, ne tiedä sitä kokonaistilannetta, mihin tämä perustuu. Ne vaan ajattelee, että okei, nyt meitä vastaan hyökätään ja me vastataan siihen.
Mutta siellä yläpäässä sitten, Moskovan yleisikuntatasolla ja siellä Kremlissä, missä päätös tehdään, niin jos se ketky halutaan pysäyttää, niin pitää pysäyttää siellä. Sitten asevoimeen pitää todeta, että no jos ei nyt kuitenkaan. Joo, tässä tulee mieleen yksi historiallinen esimerkki siitä, milloin, ja nyt korjaa sitten, että menikö oikein, niin että Neuvostoliittoon tuli tämmöinen hälytys. Mm. Näytti siltä, että nyt Jenkeistä olisi tulossa sitten, mä en muista, oliko se yksi vai useampikin ohjus. Ja siinä sitten se henkilö, joka oli ensimmäisenä reagoimassa tähän informaatioon, totesi, että nyt on parempi olla reagoimatta niin. Ja näin. Joo, mä muistan, oli Everstlundi, mä en enää muista nimeä, kyseisen kaverin nimeä, mutta hän toki, että tässä olisi 80-luvulla. Ja hän teki sen päätöksen, mutta hän on just niin, että hän oli siinä ennakkovaroitusketjussa, joka seuraa sitä uhkaa. Ja hän päätti, että tämä ei pistä tietoa eteenpäin. Että se oli niin kuin siinä ketjussa heikkous tässä tapauksessa on, että siellä oli omilla aivoillaan ajatteleva kaveri, joka tosi, että tämä ei voi olla oikea hälys. Että ei päästy sen päätöksen tekoon, että ammutaanko ne toisikseen vai ei, koska se tieto ei mennyt eteenpäin. Tuo on tietysti eri asetelma verrattuna siihen, että tulee suora käsky tehdä sitten näin. Tämä nyt on siis täysin spekulatiivista ja toivottavasti tähän tilanteeseen ei missään vaiheessa mennä, mutta jos Kreml päättäisi, tai jos Putin päättäisi sitten käyttää jonkinnäköistä ydinasetta Ukrainassa, niin miten sun nähdäksesi lännen pitäisi reagoida siihen, tai sitten, että mikä olisi todennäköisin reaktio, minkä länsi sitten ottaisi siihen? Että vaatisiko se jotain selkeätä reaktioa? No ensinnäkin Venäjän sotilasdoktriini, ydinasedoktriini ja Putinin ukaasimessa annetaan ohjeita, tai presidentin ukaasimessa annetaan ohjeita ydinaseen käytöstä, niin missään ei ole sellaista vaihtoehtoa. Ja niissä määritetään niin ne uhat ja ne tilanteet, joilla ydinaseita voidaan käyttää. Niin mikään niistä ei kyllä kuvaa sellaista tilannetta, että hyökättäisiin ei-ydinasevaltion kimppuun, joka ei ole sotilaisesti pystynyt uhkaamaan Venäjää. Mutta kun vetää nyt omalla alueellaan näköön niitä venäläisiä hyökkääjiä, niin voi sanoa, että ei, niin kuin, sieltä ei löydy selkärankaa sillä tai tukea sillä, että nyt voitaisiin käyttää ydinasetta. Ja kyllä nyt mä oon ihan sata varmaa, että ensinnäkin Putin ei ole hullu. Jotkut voisivat, että eihän olisi tuossa asemassa, jos hän on hullu. Hänellä voi olla vähän takaumia ja hampaankolossa juttuja Ukrainaa ja länttä vastaan, mutta eihän nyt hullu ole. Ja kyllä hänkin ymmärtää, että jos hän ampuisi ydinaseen Ukrainaan, ydinaseettomaan valtioon, joka ei millään tavalla pysty sotilaisesti uhkaamaan Venäjää vakavasti, niin Venäjä olisi selkeä semmoinen hylkiövaltio. Ei siihen kukaan rupesi ampumaan ydinaseohjuksia Venäjää. Mutta sitten olisi täydellinen hylkiövaltio taloudellisesti, poliittisesti. Kukaan, todennäköisesti nämä aika tiukat kumppanitkin, Kiina ottaisi pitkän etäisyyden askeleen taaksepäin, ei halusi olla missään tekemisessä selkeän Venäjän kanssa, jos niin levottomasti ruvetaan käyttäytymään ja ei se tapahdu. Siinä olisi mitään järkeä. Siis no, mä jo olen sanonut, että diktaattorit ei toimi niin kuin me, mutta siitä huolimatta Ei siinä olisi niin kuin mitään järkeä ja siinä tuossa vaiheessa mä uskon, että lähipiiri puuttuu siihen, koska se olisi Venäjän meno sen jälkeen. Se saisi semmoiset taloudelliset reaktiot, että se ei enää ikinä toipuisi, mutta se menisi kyllä nurin. Joo. No sitten voisi vielä käsitellä tähän loppuun sen, että mikä nyt on tämän Ukrainan sodan heijastusvaikutus suomalaiseen turvallisuuspolitiikkaan? Ja kyllähän se suurin heijastusvaikutus näyttäisi olevan, että tämä NATO-keskustelu on nyt noussut ylös. Että niin kuin presidentti totesi, että naamiot on tippunut, että viimeinenkin ihminen, joka on niin kuin jumpitellut, että kyllä Venäjän kanssa pitää olla keskustella ja on hyvä erityissuhde auttaa. Ei ole olemassa mitään Suomen ja Venäjän erityissuhdetta. Nyt pääosa ihmisistä, niin kuin poliitikostakin myöntää sen, että se erityissuhde on aina niin kauan kuin sitten on Venäjälle hyötyä. Jos Venäjä tarvitsee jotain, mitä Suomi haluaa antaa, se erityisesti loppuu siihen kuin seinään. Ja tämä on muun muassa näissä turvatakuvaatimuksissa ja muissa vastauksissa. Tämä on nähty. Meitä käsitellään ihan niin kuin muitakin länsimaita. Ja miten me sitten haetaan turvaa sitten Venäjältä?
joka nyt on ruvennut käyttämään aika levottomasti ja hyökkäilee jälleen kerran naapurimaan kimppuun. Pitäisi aina muistaa, että tämä hyökkäys alkoi 2014 Ukrainaa vastaan, sitä ennen se on hyökkäynyt muutenkin kimppuun. Niin Natohan siinä tietenkin heti tulee mieleen. Ja tämä keskustelu on alkanut, ja nyt myös ajoin tänne, niin radiossa sanottiin, että Ylen Gallupin mukaan 53%, joka oli tehty päivää ennen Venäjän hyökkäystä, niin 53% suomalaiset on Naton kannalla, 28% vastaan. Tämä on merkittävä muutos, todella nopeasti, koska aikaisemmin ei ollut enemmistö puolesta. Ja nyt tulee varmaan uusia gallupeita, mutta kyllähän tämä niin kuin tulee olemaan seuraavien vaalien iso asia. Jos ei asia niin aikaisemmin löydy ratkaisua, niin viimeistään vaaleissa tähän asiaan palataan. Onko sinulla käsitystä, että mikä puolustusvoimien, komentajien ja upseerien keskuudessa on näkemys tähän NATOon? No niin kuin noi, upseeriliitto on tehnyt tästä asiasta galluppeja ja tulos on hyvin selkeä, että mitä vanhempi upseeri sitten sen vahvemmin on NATOn kannalla ja valtaosa on NATOn kannalla. Ja johtuu ihan siitä, että mitä vanhempi upseeri on, niin sen parempi kuva on niistä puolustuksen realiteeteista, mihin me pystytään, mitkä ne uhat on. Silloin toteaa, että kyllä olisi niin mukavaa, että tätä ei tarvitse tehdä yksin. Aamulehdessä. Ja anteeksi sen verran vielä, että sitten kannattaisi muistaa, että Suomi ei ole yhdessäkään sodassa itsenäisyydessä aikana pärjännyt ilman apua. Silloin kun vapaudesta taisteltiin, tai sisällissota, miksi nyt haluatkaan kutsua, mä kutsun sitä vapaussodaksi, koska Venäjähän siellä, tai Neuvostoliitto siellä on tuki laajasta hallitusta vastaan taistelevia joukkoja, niin ilman Saksan apua sitä ei olisi voitettu. Talvisodassa Ruotsin apu oli merkittävä, mutta merkittävä apu oli se, että Ranska ja Iso-Britannia ilmoitti, että haluaa auttaa Suomea. No ne ei todennäköisesti, ne metsästi Ruotsin rautamalmia ja ihan muita etuja, mutta pelkkä se uhka, että joudutaan lännen kanssa kahinaan, kun tiedetään, että Saksa on nousussa, niin pakotti Stalinin rauhaa. Ja jatkosodan aikana Saksan aseapu ja vieläkin tärkeämpi Saksan polttoaine ja vilja-apu. Me oltaisiin kuultu nälkään Suomessa ilman Saksan ruoka-apua ja sitä, että piti meritiet auki. Me yhdessäkään sosiaalisesti päästy pärjätty ilman ulkopuolista apua, niin vaikka meillä on vahva itsenäinen puolustus, Suomi on niin sotilaallisesti suurvalta sotilaallisesti verrattuna meidän muihin Pohjoismaihin, niin sitä huolimatta, niin kyllä se yksin aika haastavaa, näin niin kuin sotilaat ajattelee, että se olisi paljon helpompi homma, jos olisi jotain tukea. Ja sitten jos pitää liittoutua, kun jotkut on puhunut liittoutumista Ruotsin kanssa, niin yleensä oppi on, että kannattaa liittoutua vahvojen maiden kanssa. Ja Ruotsi ei ole sotilaallisesti vahva millään tavalla. Niin tämä on se mielenkiintoinen keskustelu. Ja sitten kun tätä asiaa keskustellaan, niin kyllä mä olen sitä mieltä, että kansallista turvallisuutta ja turvallisuuspolitiikkaa pitäisi tehdä strategisesti, katsoa pitkälle tulevaisuuteen. Että vaikka tällä hetkellä ei ole suoranaista sotilaista uhkaa Suomeen vastaan, niin voidaanko odottaa 5 vuotta? No onko tilanne 5 vuoden kuluttua välttämättä yhtään parempi? Voi olla pahempikin. Niin jossain vaiheessa vain pitää ottaa lusikka kauniseen käteen käydessä keskustelua tehdä päätökset ja sitten pitkällä tähtäimellä ajattelee turvallisuutta. Baltit ajattelee tätä asiaa 20 vuotta sitten paljon viisaammin ja ne on ihan turvallinen olo ollut. NATO on osoittanut toimivuutensa. Se on aina yleinen väite, että no eihän NATO lähde sotimaan Baltian takia. Nyt sinne virtaa parhaillaan NATO-joukkoja osoittamaan sitä, että ja NATO on hyvin selkeästi sanonut Venäjälle, että joo, sodi Ukrainassa niin kuin haluttu, mutta heti kun hyökkää NATO-maan kimppuun, niin sitten käy huonosti. Joo. Tämmöisen ajatukseen olen törmännyt, että nyt Ukraina lähti lähentymään länttä kohti ja oli, voi sanoa, että ukrainalaisille heräs ne ajatukset, että mitä jos liityttäisiin Euroopan unioniin ja ehkä sitten voitaisiin hakea Naton jäsenyyttä ja tämä Venäjän hyökkäys oli yksi keino sitten estää tämä. Ukraina ei ehtinyt liittyä Natoon ja nyt tässä nähdään lopputulos. Niin voisiko olla mahdollista, että jos Venäjä jotenkin alkaisi aistimaan, että nyt on lainausmerkeissä riski, että Suomi liittyy NATOon, niin pyrittäisiin sitten aiheuttamaan Suomen kanssa joku tämmöinen vastaava pieni jäätynyt konflikti, mikä sitten ehkäisisi sen, että Suomi pääsisi NATOon. Voisi olla mahdollista.
Mä en usko, että Venäjällä on niinku mitään intressejä hyökätä Suomeen. Johtuen siis lähinnä siitä, että Suomi on maanpuolustustahtoinen kansa, kauhean homogeeninen, niin kuin Eurooppaissa mittapuolissa me ollaan kauhean homogeeninen. Meillä on hyvä toimiva puolustusjärjestelmä ja siihen on nyt viime vuosina satsattukin paljon. Ja me on osoitettu, ja Venäjästä aina katsoo historiaa, ja me on osoitettu historian aikana, että me ollaan valmiit taistelemaan tämän asian puolesta. Maasto on vaikea tänne edespäin. Ei nyt välttämättä niin kuin haluta aloittaa sotaa Suomen kanssa, mutta halutaan kuitenkin, että Suomi taipuu tiettyihin poliittisiin päätöksiin. Ja varmaan käytetään kaikki mahdolliset keinot siihen, kaikki mahdolliset painostuskeinot siihen pääsemiseen. Mutta kyllä, niin kuin jälleen kerran Venäjä on osoittanut, että pystyy, ja Putin on osoittanut, että hän pystyy yllättämään lännen, ja hän on varsin häikäilemätön käyttämään ihan kaikkia mahdollisia likaisia temppuja päästäkseen tavoitteisiinsa, niin mikä ettei. Olisihan se yksi hyvä keino vaikeuttaa sitä tilannetta. Toisaalta kannattaa sitten muistaa, että jos mä oikein muistan, niin Naton peruskirjan artikla 10 mahdollistaa sen, että maa voidaan kutsua Naton jäseneksi ja sille voidaan antaa turvatakuut heti prosessin alussa. Eli ei tarvitse odottaa sitä lopullista hyväksymispäätöstä, turvatakuut voidaan antaa. Joten tietenkin muuttaa tämän asian aika oleellisesti. Ja Suomen osalta, niin kuin moneen kertaan meillä on annettu ymmärtää, että Suomen ja Ruotsin osalta se prosessi olisi hyvin nopea johtuen siitä, että sen takia nämä MEP-ohjelmat on niin pitkiä. Että kun sä puhut jostain vanhan Itä-Varsovalliton maasta, missä ei ole niin kuin 50 vuoteen oltu tehty laillisia reellisiä vaaleja, eikä ollut toimivaa oikeusvaltiota, eikä kauhea korruptio, niin näitähän asioita kytketään. Ja sitten kun täytän niin kuin standardit, niin sitten voidaan katsoa liittymistä. Ja sitten selkeän alkaa tämä sotilainen integrointi, ja että on NATO yhteen sopiva, niin että voidaan toimia yhdessä. Ja Suomella ja Ruotsilla nämä molemmat kaikki täyttyy. Täytetään kaikki nämä demokraattisen valtion ja oikeusvaltion ja muut periaatteet, ja meidän molempien asevoimat on niin integroitu, että paremmin integroitu kuin monessa NATO-maassa, jolloin se tekninen prosessi olisi hyvin nopea ja lyhyt. Joo, jotkuhan spekuloi jo, että olisiko tämä prosessi kulisseissa ja lähdössä liikkeelle, mutta no, aika näyttää sen. Mm. Joo, olisiko tässä loppuun vielä jotain semmoista oleellista, mikä sun mielestä olisi hyvä nostaa esille? Mun mielestä kannattaa silläkin muistaa, että tämä on Putinin sota. Ei tämä ole Venäjän sota. Tämä on Putinin sota Ukrainaa vastaan ja länttä vastaan, koska se liittyy siihen isompaan kamppailuun, hänen visionsa siitä Neuvostoliiton etupiiristä ja sen takaisin ottamista niin paljon kuin mahdollista ja moninapaista maailmasta, missä Yhdysvallat häipyy pois Euroopasta ja tekee jotain muita ja Venäjän suhteellinen painoarvo kasvaa. Tämä on osa sitä kamppailua. Se on hänen kamppailua. Ei valtaosa Venäjästä ei todennäköisesti toki niin kuin aina sodan alussa yleensä ihmiset tukee omaa johtoa ja voi olla tälläkin hetkellä suurempi osa Venäjästä on sitä mieltä, että no kai tämä on ihan oikeutettu sota, mutta se on jo nähty siellä, että siellä on paljon liikehdintää sotaa vastaan. 6000 ihmistä on pidetty mielenosoituksessa ja että sä lähdet osoittamaan mieltä Putinia vastaan tänä päivänä, niin sä oot tosi rohkea ihminen, koska sut voidaan heittää vankilaan herrat ja kuinka pitkäksi aikaa. Se on niin kuin sä otat todella suuren henkilökohtaisen riskin, että sun koko elämä meidän terveydestä lähtenyt mielenosoittamaan ja 6000 ihmistä on jo pidetty, kun ne on lähtenyt sen sanomaan, että tämä ei ole reilua ja sen Venäjän kerman, jopa Kremlin kerman perheenjäsenet on nuoremmasta päästä on tullut sosiaaliseen mediaan vastustamaan sotaa ja niin edespäin. Ja kun aika kuluu ja tappiot tulee selväksi mitä nämä tappiot on, niin se vaan kasvaa. Että venäläiset on kansa, jolla on aina ollut vähän huono tuuri johtajansa suhteen. Ja en ole sitten joutunut kärsimään. Mä uskon, että valtaosa venäläistä, kun ne ymmärtää, mistä on kysymys, niin ei niillä ole mitään halua lähteä naapurislaavivaltiota valtaamaan ja tappamaan niitä ihmisiä, joissa on lukematon määrä sukulaisia puoli ja toisin. Tämä on Putinin sota. Ja toivottavasti tämä johtaa siihen, että Putin sitten jossain vaiheessa joutuu siirtymään pois, kun sen tavallaan tai toisella sen häviää. Niin sanottu, että hän voi voittaa tämän sotilaallisesti sen taistelun vielä, mutta eihän tätä sotaa enää tule voittaa. Joo, lopetetaan näihin sanoihin. Kiitos, Pekka. Joo, kiitos vierailusta. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Muistakaa pistää YouTubessa kommentteja ja me nähdään ja kuullaan ensi jaksossa.